Tässä videossa kerrotaan, mitä tarkoittaa vapaaehtoistyö. Vapaaehtoistyö on työtä, jota voi tehdä esimerkiksi järjestöissä. Vapaaehtoistyötä voi tehdä sen verran, kuin itselle sopii, esimerkiksi kerran viikossa tai 2 kertaa kuukaudessa. Vapaaehtoistyö ei ole työpaikka. Vapaaehtoinen on henkilö, joka tekee vapaaehtoistyötä. Vapaaehtoistyötä voi olla esimerkiksi lastenhoito, ryhmien ohjaaminen, neuvonta, auttaminen asioiden hoitamisessa tai kaveritoiminta nuorelle tai eläkeläiselle. Vapaaehtoistyötä voit etsiä esimerkiksi osoitteesta www.vapaaehtoistyö.fi tai voit kysyä tutusta järjestöstä. Vapaaehtoiselle ei makseta palkkaa, mutta saat työkokemusta, tutustut uusiin ihmisiin, teet hyvää ja saat itse hyvän mielen ja voit saada opintopisteitä, jos opiskelet. Vapaaehtoiselta ei yleensä vaadita kokemusta. Vapaaehtoinen perehdytetään, eli hänelle kerrotaan, mitä pitää tehdä. Voit aloittaa jo tänään. Ota rohkeasti yhteyttä kiinnostavaan järjestöön.